Kangasniemellä vielä on vilpittymäinen maltti tuossa tilanteessa. Eronen. Kangasniemi, joko tulee kylmää ratkaisua. Eronen, siitä lähtee laukaus tasoittaa tämän ottelun. Olipa loistava maltti. Kelloon jää 2 sekuntia, kun peli kanssa tasoittaa. Maalintekijänä Teemu Eronen 6-5 vastaan. Alex Haatanen. Eronen. Haatanen. Keskeltä sisään loistavalla liuulla laukoon. Serenko torjuu ja Lukas Jacek ratkaisee voiton pelikanssille. 36 sekuntia edetään jatkoaikaa pelata. Haatanen laukoon. Iso rebound patjoista ja Lukas Jacek iskee tämän ottelun päätökseen. Pelikanss voittaa 4-3.